Rauli Taaranko. Viivettä eli toivemusiikkijonoa yli 2 tuntia. Pitäisikö kokeilla vaihtaa vähän kuvakulmaa? Mä siirränkin tänne tuonne. Läppärin. Viivettä eli toivemusiikki jonoa yli 2 tuntia. Viivettä eli toivemusiikki jonoa yli 2 tuntia. Jumppapallo on paras istuin. Kirkalta nyt, tunnetko, ja tämän kappaleen myötä terveisiä hänelle. Jaa, tekstiviesti. Naarassusi Sotkamosta. Kukaan ei toivo mitään. Eipä niin. Tereo ja Samu Haaber-kappaleella Sä saat mut palasiksi. Mukavaa maanantai-iltaa ja jouluaaton aattoa kaikille kuuntelijoille. Minä olen Rauli ja nyt Harri Kuokkanen esittää biisin Valkoinen ruusu. Tapani kansakappaleella päättyneet on päivät. Tekstiviestillä toivotaan nainen mustissa, eli kaiketi Lemonin nainen tummissa. Kaikille Suomeen toivoo naarassusi Sotkamosta. Viivettä eli toivemusiikki jonoa yli 2 tuntia. Tuleeko noita onnitteluvideoita vielä? Ja nyt Marko Haavisto ja Poutahaukat laululla Maria. Ulla Maria toivoo Leenalle, Raijalle, Mairelle, siskoille ja veljille ja koko Sysmään. Joel Hallikainen ja Kuuran Kukka. Sitten tekstiviesti. Jouluyö Tapani kansa tai valaistu ikkuna Tapani kansa. Hyvää joulua ja onnea vuodelle 2020. Hyvää tulevaa yötä hänelle. Olet ajatuksissani, toivoo tonttu yksinäinen. Kuunnellaan tuo Oi jouluyö. Joo, Eija Sinikalta etsin tuosta villit ruusut. Joo, otetaan tämä. Terveiset hänelle. Joo, selvä. Tulee noin 6:50. Kiitos, hei. Kari Tapiolta Delfiini poika. Tekstiviestillä toivotaan Kirsi Poutanen Barso Negro Amalia Tribuutti levyltä. Kirsi Poutasen lauluja ei valitettavasti ole soittolistallemme tänne valikoimiin päätynyt tai päässyt, eikä tuota kappaletta Barso Negro löydy
kenenkään tulkintana, mutta otetaan Kirsi Rantoa. Tämä seuraava laulu on Ja niin joulu tulla saa. Hyvät asiakkaat ja kuuntelijat, kanavamme uusi omistaja ei jatka toimintaa ja nykyisessä muodossaan kanavamme ohjelma lakkaa näkymästä ensi sunnuntaina 29. joulukuuta kello 18. Neuvottelut kanavan mahdollisen uuden jatkajan kanssa ovat meneillään, joten kanava saattaa jatkua jo helmikuussa uudessa omistuksessa. Tammikuussa kanavalla ei kuitenkaan lähetetä ohjelmaa. Joo, toi on kaiva kappale korttipakka. Tapio Rautavaara. Joo, ja niinku tässä. Niinku tulee tuli. Ai, että toivoo S. Mitä ei, mitä tuli, ei mitä toivomista, että näin. No, olisi vain tosi vaikea asia. Ai, pelkkä S. Niin, pelkkä S. Ja sitten se tässä, kun vielä on rintiä saanut, niin kaksi sisään, mutta mä tiedän. Ai, tos toi. Matti Esko. Joo, rekkomies Matti Eskolta otetaan. Niin, tässä. S. Niin, koska semmonen tuli sieltä, mä lait muistiin. Nämä tulee noin 13:08, eli alle puoli tuntia tästä. Juu, no, kiitos. Joo, kiitos. Hei, hei. Hei. Äs. Ja. No, onko Rauli? Kyllä, Rauli on täällä, moi. No moi, Hanneli on tässä. Hei. Löytyykö semmoiset biisiä, kuuleko 70-luvun Ernoksen Eloisa. Ei löydy Ernokselta, mutta hetkinen, se oli tämä. Tapio Rautavaaralta seuraava toivelaulu, korttipakka S. Tapio Rautavaaran jälkeen Matti Eskolta rekkamies S. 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 VTF. VTF. S. Ei mitään toivoa, kuin pelkkä S. Selvä. Päivää. Joo, mä olisin tätä vielä toivonut saa uudestaan tämän Talkoisin Nikalle ja lähettänyt sen mukaan terveisiä. Taisto Tammi Tango Sinikalle. Joo. Joo. Joo, ja sitten sit kaksi muuta toivoa vielä. Ja. Joo, kyllä. Ja sitten onko täällä Reiju Taipala laulaa Satumaata? Satumaa etsin tuosta, eli Reija Taipale, kyllä. Joo, ja sitten onko tämä hetkinen, mikä tämä on tämä? No miltä tämä näyttää? Aika pimeä. Aika pimeä tämä on. Riiman laululla oot mun kaiku luotain. Nyt Jani Jalkanen, Reskator. Tämän kappaleen nimi oli Joulumieli ja sen esitti Tarja Lunnas. Suvi Teräsniska ja Mikael Gabriel seuraavaksi esiintymisvuoroon. Ja tämän nimi on Samase. Samase. Sama se. Tapitsee sielusta uskallalla tähän vuosien passi. Joo, etsin sen. Se oli siis tämä häämuistojen valssi, kyllä. Joo, ei se ole sen laulussa. Joo, löytyy. Joo, se on kyllä. Kuinka menee? No tässä menee noin puoli tuntia suurin piirtein. No selvä, joo, kyllä. Oliko sulla joku, oliko tuossa joku viesti tuossa Tango Sinikalle?
Sinikka. Sinikalle terveisiä. Joo, Lissulta. Mitä? Lissulta terveisiä. Joo. Lissulle, joo. Eli Lissulta Sinikalle terveisiä. Joo, hyvä. Joo, selvä. Kiitos. Moi. Moi moi. Kiitoksia Anna Puukappaleesta, ethän unohda. En pelkää pimeää, jatkaa Kaija K. Jeppam beba. Viivettä, eli siis toivemusiikki jonoa nyt yli 3 tuntia. Ilpo Kaikkonen kappaleella Muistan sen lauantain. Nyt Jannika B. 2, jotka pelkää. Viivettä, eli siis toivemusiikki jonoa nyt yli 3 tuntia. Esa Pakariselta Rapurallaa ja nyt Irvin Maailma on kaunis.